Tervetuloa ensimmäisen videoni pariin. Olen viime vuosien ajan innostunut yhä enemmän erinäköisistä puukäsitöistä ja ajattelin nyt ajanvietteeksi dokumentoida yhtä käynnissä olevaa projektiani. Päätös kuvata näitä tekeleitä oli äkkinäinen ja tästä syystä lipaston alkuperäistä kuntoa en ollut kuvannut. Tai niitä ensimmäisiä työvaiheita, joista entisöinti alkoi. Saatuani lipaston ystäväni kautta se näytti tältä. Tämä on ainoa kuva siitä, joten tällä on pärjättävä. Kyse on noin 60-luvun mahonkiviilutetusta lipastosta, jonka pinta on kärsinyt jonkin verran. Lisäksi molemmissa kylissä on 2 pientä pyöreää reikää ja edessä alhaalla puusta puuttuu isohko pala. Koska kerkisin työstää tätä jo jonkin verran, tämä video alkaa siitä kohtaan, kun olen jo valmistelemassa pintoja uudelleen lakkausta varten. Vanhat lakat on poistettu ja muutama isompi ruhja paikattu. Tässä näkyy lipaston ovet, joiden alareunassa on hieman tummentumaa. Muuten ne ovat oikein hyvässä kunnossa. Ajatuksena oli käyttää verstaalla lojuvaa vesiohenteista lakkaa, mutta alettuani sekoittamaan sitä huomasin, että se ei ollutkaan väritöntä. Onneksi hyllystä löytyi öljypohjaisen polyuretaanilakan jämä, jota laimennan 1:1 tärpätin kanssa saadakseen siitä helpommin levyttyvää. Hion pinnat vielä kertaalleen 120 hiomapaperilla. Tämä laimennettu lakka leviää öljymäisesti, kuivuu nopeasti ja sillä on todella hankala saada aikaan suttuista jälkeä. Toki haittapuolena on aineen jättämä todella ohut kerros. Tällä lakalla ei kerralla saa levitettyä kovinkaan paksua kerrosta. Kerroksia täten pitää olla mielestäni vähintään 4, kun sen sijaan laimentamatonta lakkaa käytettäessä voi pärjätä jo 2 kerroksella. Ensimmäisen lakkakerroksen levitys on aina prosessin miellyttävin vaihe, sillä silloin näkee ensimmäisen kerran pinnan lopullisen värin ja tunnun. Tämä ensimmäinen kerros toki paljastaa myös kaikki ongelmakohdat, kuten tässä nuo kylkien reijät, tai siis paikatut reijät. Alun perin paikkasin reijät eri konstein, mutta mikään niistä ei toiminut täydellisesti. Lakattuani pinnat ensimmäisen kerran lopetin päivän siihen. Seuraavana päivänä tarkoitus oli perehtyä eilen korostuneisiin väri- ja pintavirheisiin. Reikien jättämiin värivirheisiin aion puuttua käyttämällä pienoismalleille tarkoitettua emalimaalia.
Tämä on ensimmäinen kerta, kun yritän mitään tällaista, joten tämä tulee olemaan vähän haparoivaa. Otin maalien viereen referenssiksi palan mahonkiviilua nähdäkseni helpommin, että sävy on menossa oikeaan suuntaan. Nyt näyttäisi olevan riittävän lähellä. Puun pinta on kuitenkin aika monisävyinen ja mikään yksi tietty väri ei ole se oikea. Aloitan paikkaamisen vähän liiankin varovaisesti, sillä en halua tehdä vahingossa yhtä tasaista väriläiskää keskelle puun syitä. Toistaiseksi näyttää oikein hyvältä. Seuraavaksi aion petsata lipaston alareunaa, jotta se olisi yhtenäisemmän näköinen. Tässä näkyy yksi paikka, jonka tein lipaston kulmaan. Siitä oli puu todella ruhjalla, joten leikkasin viallisen osan pois ja liimasin tilalle palan uutta mahonkia, tosin vähän eri väristä. Tässä kuvassa näkyy hyvin alareunan sekasotku. Alkuperäinen mahonkipinta oli oikeassa reunassa todella paljon tummempaa kuin vasemmassa. Lisäksi jouduin keskelle alareunaa tekemään paikan, joka on myöskin eri värinen. Eli nyt koko alareunan pituudella on 5 eri väriä, sillä oikeassa kulmassa on myös paikka, niin kuin vasemmassa. Yritän petsaamalla korjata tätä ongelmaa. Käytin aluksi alkoholipohjaista petsiä ja tässä sekoitan jauheista vesiliukoista petsiä. Tämä vesiliukoiden petsi tuntuu olevan todella laimeata, tai sitten en osaa käyttää sitä oikein. Muutaman kokeilun jälkeen sain mielestäni kelpo tuloksen. Värikorjausten jälkeen oli aika lakata pinnat toiseen kertaan. Hioin kaikki pinnat kertalleen 400 paperilla saadakseen mahdolliset pölyt ja muut epätasaisuudet pois. Sen jälkeen olikin tuttu lakkausurakka. Ihan palkitseva tääkin, vaikka ei ole enää ensimmäinen kerros. Lipaston sisäpinnat pitää hioa myöhemmin. Tässä kuvakulmassa näkyy pari inhottavaa läiskää.
Ulkona oli aika upea syksyinen päivä, joten ajattelin siirtyä seuraavaa lakkakerrosta varten sinne. Hioin pinnat taas kevyesti 400 paperilla, pyyhin pinnan pölystä ja aloin levittämään 3. lakkakerrosta. Lopetin päivän tähän. 3. päivänä oli tarkoitus saada urakka loppuun. Lipasto vaatisi vielä 1 lakkakerroksen ja pieniä korjauksia. Aloitan hiomalla pinnat 400 paperilla. Tämä oli myös se hetki, jolloin maalaan tekemäni jalat toiseen kertaan. Eli hioin niitä samalla paperilla ja laitoin toisen kerroksen maaliin. Ovissa oli alun perin kellertävät muoviset vetimet, joista hankkiuduin heti eroon. Tilalle ostin messinkivetimet, joiden halkaisija oli alkuperäisiä hieman isompi. Pitkän empimisen jälkeen uskaltauduin suurentaa aukot isommiksi jyrsintä käyttämällä, ja se onnistui varsin hyvin. Uudet vetimet joutuu tosin liimaamaan, sillä uusi ja laajempi reikä ei ole ihan täydellisen kokoinen. Väripaikkausten kuivuttua ja lakkauksen jälkeen ne olivat jotenkin taas silmäänpistävät. Joten yritän maalata ne uudestaan piiloon. Yritän myös vähän rikkoa tämän paikan aiheuttaman sauman, jottei se olisi niin näkyvä. Seuraavaksi aion kuumennettavaa vahaa käyttäen paikata ylätasossa olevaa pari koloa. Tämäkin on mulle uusi konsti, joten aluksi on vähän epävarmaa tekemistä. Ensimmäisen kerran yritän täyttää lommot värittömällä vahalla. Se ei ihan riitä, joten laitan pari kerrosta eri väristä vahaa.
Tässä näkyy yhden reunan iso viiluvaurio, jota en paikannut muotonsa hankaluuden vuoksi. Tässä vahan käyttö osoittautui todella toimivaksi. Tässä näkyy ylätason ja sivun välinen pieni ruhje. Tässäkin käytän pari eri väristä vahaa täyttääkseen ja sävyttääkseen kolon. Korjattuani kaikki isoimmat ruhjejat alkoi viimeinen hiontaurakka. Aloitan hiomalla kaikki pinnat 400 paperilla, sen jälkeen 600 ja sen jälkeen 1000. Hionnan jälkeen vahaan pinnat käyttäen teräsvillaa ja puuvahaa. Vahauksen viimeistelen kiillottamalla, tai en tiedä onko se kiillotusta, käyttämällä tällaista ruskeata pahvia tai paperia. Käytännössä se on siis sellaisen ruskean paperipussin palanen. Tämä viimeinen silaus tasoittaa vahauksen jäljet ja tekee pinnasta todella viimeistellyn tuntuisen. Ja siinä se on. Siitä tuli oikein viehättävä.